Oikein hyvää sunnuntaita. Huomasin, tulin taas tänne toiselle talolle, niin huomasin, että kalenterikki oli vielä eilen niin syyskuussa, niin käänsin nyt puhtaan sivun ja Pin ja Minttu, kun on nimipäiväsankarit. Minttu Kaulanen, Suomen kuuluisin Minttu. Ja sitten Pinja on se tubettaja Minsku Pinsku. En muuten muista, mutta onnea vaan heille ja muillekin Pinjoille ja Minskuille. Tuossa on lämpötila hirveän lämmin täällä on. Olen sanonut aikaisemminkin, että tekisi mieli sanoa, että tuo mittari valehtelee. Täällä on ainakin 22 tai 24, mutta olkoon minkä on hyvin tarkeen. No, ulkona on suunnilleen saman lämpöinen ilma kuin eilenkin, mutta se on poikkeus, että onkin sadepäivä. Ja kun tulin tänne, ei joku 15 kilometriä ehkä väliä, niin tämä on niin kuin pohjoisempana. Vai onko nyt? No, en sano ilman suunnista mitään. Mutta täällä ei nyt ainakaan satanut vettä. On satanut kyllä jäljistä päätellen, mutta varistaipaleissa satoi vieläkin. Ja minä ajattelin, että siinä se meni. Minun päivä olisin aamusta jo tullut tänne, kun oli tarkoitus jatkaa puita liiteriin projektia. Lissu ei lähtenyt nyt mukaan. Silläkin, jos ei kerta nyt saada, niin menen silti sitä jatkamaan, niin ei lissu kastus vaan ulkona. Mutta mulla on niin mielessä se, eilen jo meinasin sitä tiikerikakkua. Siinä on ohje vanha ajan tiikerikakku. Joskus on jostain netistä näkykynässä päivämäärät, milloin on tulostettu. 25.3.10. On vähän kaakao taikinan tuhruakin siinä paljon käytetty. Mikäs tässä on? Niin tässä on tuplaohje, on tämä toinen. Minä taidan tehdä kaksinkertaisen ohjeen nyt. Ja minä laitan sen. Tässä muuten minä eilen tästä kerroin, kun tänne menee aina vatkaimista. Nousee aina tuommoista taikinaa, kun vatkaa, niin tänne reikin. Tämä teline on tosiaan irrotettava ja minä silloin tulen pesen tämän astianpesukoneessa, pysyy hyvin puhtana, mutta tämmöinen kuivunut taikinahan lähtee, kun kynnellä tai jollain muulla rapsuttelee. Niin tosi tyytyväinen on ollut tähän vatkaimeen. Tämä on ollut kauan minulla ja on ollut kyllä kestävä ja niin kuin olette kuvasta nähnyt niin, tai videolta nähnyt, niin on kyllä aika ahkerasti käyttänyt ja ihan isojakin taikinoita, niin kuin tuommoisenkin 500 grammaa, kun tulee tuohon tupla-annokseen voita tai margariinia, niin ihan kevyesti vatkaa. Puhe katkesi kesken, kun rupesin muistelemaan, että onko minä tällä tehnytkään sitten tupla-annosta, kun siihen tulee 8 kananmunnaakin ja yli 0,5 kiloa vehnäjauhoja. Onkohan minä tällä kauhea ihminen. Mutta tehdään joka tapauksessa. Voi hitsi huomaan, että kamerasta akku alkaa olla loppu ja nyt se jäi se laturin piuha kotiin. Mitenkö se nyt on taas? En ole mitään täällä kuvannutkaan eilisen jälkeen. No, kestää minkä kestää tai sitten pitää vaan lähteä se piuha hakemaan. Jos mä saisin lissu houkuteltua kaveriksi. Se on eräälle seuraajalle kommentissa kerroin, että miten aina hämmästyttää, miten viisas on lissu, niin kuin oli edeltäjänsäkin, että varmaan tuo koirarotu olikaan se minun sisko, kun sanoi, että 10 viisaimman koirarodun joukkoon lukeutuu nuo perhoskoirat, niin sitä se kyllä tosiaankin on. Tosin mulla ei ole paljon muista koirista kokemusta. Sekarotusia oli lapsuuden kodissakin ja oli yksi viisas pörrikoiri, joka oli Seferin ja oliko se tämän paimenkoira, eli tämän niin kuin lassiekoiran sekoitus. Tai jotakin, hän oli kyllä erittäin viisas. Mutta sitten minä meinasin, että minä rupean silitän yhden verhon ja otin sitten nuo tikkaat matkaan, niin ainakin kokkele ihan omaksi ilokseni. Siis tuo väli, tuo uunin ja katon väli on toista metriä, metrin ainakin. Niin kun joku ehotti, että eikö suoraan niihin koukkuihin voi verhotankoon laittaa, niin ei se sitten kyllä yllä alas asti, että se jäisi ihan hassusti sitten tuonne ylös ja puolet jäisi suurin piirtein näkyviin. Ei sillä, että minä mitään semmoista
Kyllähän ne kertyy, mutta ei se nyt minua haittaisi, jos siellä nyt on tavaroita. Siellä on nytten semmoista, mikä on vielä poistettu. Minä olen se imuroinut ja luutunut tuon uulin päälle, sen se on kaakeloitu, niin se on kyllä ihana. Helppo pitää puhtaana, mutta ihan semmoisena sisustuksellisena elementtinä minulla on aikaisemmassa kodissa ollut, kun oli leiviuuni, niin semmoiset verhot ja minusta ne oli ihan kauniit. Mutta se siitä, mutta minä ainakin jos yhden tälle reunalle yhden verhon siihen kiinnittäisin, niin näette mitä tarkoitan ja sitten itsekin vähän niin kuin kahtosin, että onko tuo hyvä idea. Mutta pitää silittää tuo ensin ja tietysti laittaa ne koukut ja ketjut ja niin päin pois, mutta minä laitan tuon tiikerikakun taikinan niin tulemaan. Joo, kyllä minä arvelin, että en minä kyllä tällä koneella ole tuota tupla-annosta tehnyt. Ja teenkin sitten nyt vaan tämän perusannoksen yksinkertaisen, eli 250 grammaa voita. Noin 4 desiä sokeria on ohjeessa, mutta minä laitoin 3. 6 desiä vehnäjauhoa, mutta minä laitoin 5 desiä vehnäjauhoa ja desin perunajauhoa. Sitten teelusikallinen leivinjauhetta ja 0,5 desiä maitoa. Maito lisätään tietysti sitten viimeisenä. Ensin vatkataan voi ja sokeria. Sitten laitetaan kuivat aineet. Voi ja sokeria ja sitten kananmunan. 4 kananmunaa niin tietysti vatkataan. Ja kananmunat laitetaan aina yksitellen niin välillä hyvin vatkaten. Sitten 2 ruokalusikkaa kaakaojauhetta, kun muut aineet on vatkattu, niin osa sitä vaaleita taikinaa erotetaan kulhoon ja siihen sotketaan 2 ruokalusikkaa kaakaojauhetta ja vaniljasokeria. No voihan tuohon koko taikinankin panna vaniljasokeria, eihän se mitään haittaa. Se on mulla tuossa, otin tuon purkin mukaan, kun en muista, tai en ollut varma olinko ottanut, mutta olen ottanut tämmöisen rikkolasipurkkiin tuosta, kun tuolla on niin iso. Tötsä kotona, pitää muistaa se viiä takaisin. Niin. Minä paan yleensä kaakaojauhetta kyllä enemmän kuin 2 ruokalusikkaa. Saapii olla ihan tummia suklaisia. Ne raidat, niin minä laitan tämän tulemaan ja sitten minä varmaan lähden kuhan. No nyt näyttää taas 2 tolppaa tuo kamera-akku. Minä arvelin, että kun paan tuon uuni, niin sillä aikaa käyn hakemassa se laturin piuha. Mutta jos ei tarvitsisi ajella, niin aina parempi. Joo, minä laitan nyt vatkaatumman tuon voin ja sokeria ja rikon siihen kananmunat sitten. Minkään näköinen sitä on tänä päivänä. Harvoin tullut itse peilistä katsottua, niin kuin olette varmaan huomanneet, että olen kyllä välillä sen näköinen, kun olisin ihan räjähtänyt. Tai ainakin räjähtymispisteessä, no niinhän minä toki kyllä olenkin, mutta esimerkiksi minä teen tosi mielelläni niitä ulkohommia ja semmoisia niin sanottuja miesten töitä. Jos semmosia on vielä nykyaikana eroteltuna. Ja sen takia minulla on esimerkiksi tämä ulkonäkö ja vaatetus. No perusulkonäölle ei voi mittaa, vaikka olisi kuin korreat vaatteet, mutta esimerkiksi nyt esittelen nyt paitani, joka on ollut ihan semmoisena ihan pitopaitana, eli töissäkin on pitänyt. Ja sitten kerran tuli tähän semmoinen tomaatista, kohan tuli vai mistä, niin tahra, mikä ei lähtenyt enää pesussa pois, niin sen jälkeen tästä tuli työpaita. Ja nyt tässä on maalitahroja, on eessä ja takana ja sivuilla. Ja sitten tekisi mieli näyttää myös minun housut. Ne ei nyt onneksi kyllä näe, mutta ehkä eilen vilahti silläkaan siinä videolla, missä laitoin sitä sänkypeitettä. Niin nämä on niin kuin jalassa olevat housut on niin kuin ulko. Housut, näissä on ulkotyöhousut, näissä on maalitahroja ja muita, niin sitä olen miettinyt, että kun en ole niin kuin tehnyt alusta asti silleen videoita, että itse näkyisin kamerassa, niin johtunee vissiin just siitä, että ei minun ulkoinen hapitus ole koskaan niin kuin semmoinen niin mallikelpoinen eikä semmoinen kuvauksellinen, eikä sitten jotkut vertaisi esimerkiksi siihen Turamummiin, joka on joka videolla niin kuin suoraan kosmetologilta ja manikyyristä tullut. Ja kotiinkin on aivan ihania siisti, siis ihania ihmisiä. Mutta ei pidä koskaan lähteä vertaamaan niin kuin keskenään.
ihmisiä, että kun ihmiset ollaan erilaisia ja minä vaan en ole sellainen. Mulla on kyllä juhlavaatteita juhlatilaisuuksia varten ja hienompia vaatteita, mutta en ole varmaan just sen takia hirveästi ollut videolla, kun niin kuin tavallaan naisimmeisenä karsastaa sitä, että miltä sitä oikein näyttää. Mutta nyt on tullut jo siihen ikkeen, että ei niin hirveästi välitä, enkä välitä niistä puheista yhteen aikaan jo varmaan vuosia sitten, niin tyyliin sanottiin, että minä olen Suomen rumin ja lihavin tubettaja. Niin kiitos kunniasta, onhan se jossain kiva olla ainutkertainen. No se siitä ja niistä, en minä niistä välitä. Ja sitten niin kuin muistakin kommenteista on aina niin kuin ajatellut, pohdiskellut itsenäni. Voi jos saisinkin kaikki ajatukseni videolle julkaistua, mutta ei se ole aina niin kuin sama asia puhua livenä kuin mitä joskus ajattelee. Esimerkiksi nyt kun vatkasin tätä kakkutaikinaa, niin ajattelin, mulla on hyvää huumoria, minä kestän niin kuin tyyliin mitä vaan, mutta esimerkiksi semmoiset niin kuin seksuaalisuuteen ja parisuhteeseen ja semmoiseen liittyvissä menee mulla sana raja. Että en, minun mielestä se on huonoa huumoria ja minusta se on asiatonta niin kuin semmoista kommenttia julkiseksi vielä. Että olkaa hyvä ja poistakaa ne kommentit, osaan on poistanutkin, mutta en minä vahi 24/7 niitä kommenttia. Enkä enää kahteen sanoin. Ja jollekin tuosta 2 vuoteen en ole käynyt näissä Suomi 24 ja ylilauta, koska sieltä ei saanut kuin pahaa mieltä itselleen. Ja kun tiesi sen, että joka videon ja joka puheen jälkeen, että mitä siellä kirjoitellaan, niin se on ihan toisia varten, ei ole minua varten semmoinen. Mulle on ihan sama, mitä vieraat ihmiset minusta ajattelee ja mitä kirjoittelee ihan vapaasti. On paljon parempi ja tyynempi mieli ja paljon parempi olo ja paljon kivempi tehdä videoitakin, kun ihan oikeasti niin muutama vuosi sitten ajattelin, että lopetan kokonaan. Että niin paljon pahan mielen sain kuitenkin niistä kirjoituksista, vaikka suuri osa niistä on hupuun puppua. Osa on tietysti on osissa totuuttakin, mutta mä oon ajatellut sitä jo vuosia sitten, ajattelin, että joku jos rupesi haastattelemaan minusta ja tavallaan tekisin semmoisen elämäkerran, että onhan minun elämässä paljon semmoisia asioita ja tapahtumia, mitkä ei ole, mitä kaikki ei tiedä. Ja että minä olen hirveän avoin ihminen ja ihan kyllä julkisesti voisin kertoa asioistani, mutta katsotaan, jos joku päivä tulisi sellainenkin video, että mitä vaikeimpia asioita elämässä on, niin nehän videot myy ihan hirmu hyvin, että laittaa oikein osuva otsikon, niin ei siinä mitään. Mutta niin ja sitten siitä, että miksi minä myyn, miten minä raskin lähtee ja miten minä ja miksi minä muutan ja muuta, niin en minä jaksa oikeastaan enää selittää jollekin jo anteeksi, pahoittelen, jos loukkasin, ei ollut tarkoitus, mutta ihan spontaanisti niin kuin tuli mieleen jo tänä aamuna, kun eilisiä kommentteja ja tämä aamusjakki lueskelin, niin ihan oikeasti niin en nyt jaksa enää selittää. Minä en ole ikinä ollut mihinkään kiintynyt, lapsuuden kotiin ehkä, mutta sieltä oli pakko lähteä tietysti opiskelujen ja työpaikkojen ja niin päin pois takia, mutta ihan silloin kun tuon paikan ostin, niin minä ajattelin, että 5 vuotta korkeintaan, että minä laittelen sitä ja myyntikuntoon ja asun siinä jonkun aikaa. Minä olen juurimmiltani niin savolainen, että sitten viimeistään kun siinä vaiheessa, kun sehän oli Pohjois-Karjalaa, ei kun Etelä-Savoa, ja sitten se liittyi Pohjois-Karjalaan ja Siun soteen ja niin päin pois. Niin silloin ajattelin, että nyt viimeistään, niin tästä on kyllä päästävä pois lähtemään. Ihan on vuosia katsellut jo sellaista vuokralle. Minä en ainakaan tässä elämäntilanteessa niin osta nyt itselleni uutta, vaikka saisi entisen myytyäkin. Ja vaikka siitä ehkä jonkun verran saattaisi rahaa jäädäkin. Kun minä en tiedä niin kuin tulevaisuuttani eteenpäin, että esimerkiksi muutanko minä pojan luo vai minne minä muutan. Mutta minä etin maalta Pohjois-Savon puolelta ja mielellään Tuusniemen kunnan alueelta niin taloa ja 1 ja 2 käytiin jo pojankin kanssa kahtomassa. Mutta tämä oli kyllä minun tilanteeseen sopiva ja minä en
En ole koskaan tehnyt elämässäni oikeastaan semmoisia ratkaisuja, että minä olisin katunut niitä jäljestä päin. Mutta tämä tästä. Ja nyt minä rupean lisäämään kakkutaikinaa. Miten minä saan taas tämän kameran? Minä tänä aamunakin katsoin netistä noita kameran jalustoja, että semmoinen pitää kyllä ehdottomasti hankkia. Ei tämmöinen kissanruokaboksi, niin näitähän kyllä joka päivä, ei joka päivä, mutta muutaman päivän välein tulee aina uusia, mutta nytkin on niin käytetty jo, että on nuo kolot, mihin pistän tämän kameran. Tässä on semmoinen, kyllä jalusta, kolmi jalka oli ennen, mutta yksi jalka katkesi, niin nyt on kaksi jalkainen, eikä pysy enää pystyssä. Kädessä on kiva pitää kameraa tällä kolmijalan tapaisella ja sitten tuohon tosiaan tuohon laatikkoon tai milloin mihinkin kotona, kun on iso kukkaruukku siinä pöydän ääressä, missä minä työskentelen, niin siihenkin isken joskus siihen kukkaruukkuun tämän pystyy. Mutta siis kakku on siinä vaiheessa, että kananmunat on sekoitettu voisokeri vaahtoon, kakkuvuoka on voideltu, mikä on aina se minun epämiellyttävin homma, minkä mielellään, niin jos minulla olisi mies, aina joskus semmoisiakin puheita tulloo, niin varmaan mies saisi sitten tehdä tämä homma, eli voidella ja jauhottaa kakkuvuokan, kun minä en tykkää ollenkaan tuosta. Siis kyökkihommista tykkään kyllä ja ihan hirveästi tykkään kaikista ulkohommista ja puuhommista ja semmoisista remonttihommista, kun kerta minä mitä osaan ja pystyn, niin ihan tosi mielellään tein, mutta mielelläni siivoon, leivon ja laitan ruokaa kans, kun oikein motivoidun. Potkin siihen ihteni, niin sitten kun aloitan jonkun vaikka suursiivouksen, niin kuin täälläkin on tosi kiva ollut siivota perijuurin. Mutta siis seuraavana sinne menee kuivat aineet. Tuonne on laittanut jo jauhojen sekkaan leivinjauheen ja vaniljasokerin. Ja sitten se laitetaan maijon kanssa sekaisin tähän ja sitten otetaan siitä se raitaa varten se osa taikinaa, mihin sekoitetaan se kaakaojauhe. Uuni on päällä 175 ja jatketaan. Jatkanpa vielä samaa saarnaa, niin kun kerta nyt sillä päällä satun olemaan, niin sitäkin kun vierat ja ilmeisesti valtaosa kyselijöistä on miehiä, että minne muutatko sen ja sen mehtamani enon talo selvästi on ja mitä tuota salailemaan. Ja siis ihan typerää, missä itse asutte ja ruvetkaa vaan omalla nimellänne esittelemään osoitteina ja muut. Niin ei sitä minun mielestä se on huonoa käytöstä ja uteliaisuutta tuolla lailla utsia suoraan, että en tiedä ymmärrättekö mitä tarkoitan, mutta sekin tympii. Niin kuin mitte se kellekään kuuluu, kenen talloon minä muutan, eikä minun kanavan seuraajista, niin valtaosa edes tiedäkään mikä semmoinen kuin metsämani Eno ja Enon talo. Ja metsämani on niin ihan siis toisaalta huvittaa, mutta toisaalta joskus ihan kiukuttaa, että miten voi ihmiset olla niin uteliaat. Ja nyt oikein suuren salaisuuden paljasti, että nyt tiedetään, minne olet muuttanut. Ja en minä ole salannut, mutta en minä myöskään julkisesti ole entistä osoitettakaan kellekään kertonut. Enkä kyllä se nyt jonkunlainen yksityisyyden suoja pitää kuitenkin yrittää pitää, vaikka totta kai se on mahdotonta. Ja kun leikki on ryhtynyt, niin se pitää kestää, että tämmöistäkin tulee vastaan, mutta niin voisi niin jonkun verran seuraajat ja kommentoijatkin ajatella, mitä kommentoivat ja kirjoittavat, mutta ei kaikki näköjäänkään niin ajattele yhtään, tai sitten siinä on se sama homma, että kun ollaan kaikki ihmiset erilaisia, niin jotkut vaan on sitten semmosia joko mielettömän uteliaita tai muuten haluavat niin kuin tavallaan itseensä tuoda esille, että nytpä minä keksin, että sinne oot muuttamassa. Kyllä. Hyvää tulloa. Haarukalla tein nyt nuo rannut, eli yksi kerros tuli
tummaa taikinaa. Minä pistin siihen 2 ihan kukkuraruokalusikallista kaakaojauhetta. En tullut näyttäneeksi, mutta sehän on ohjeessakin, että 1/3 taikinasta suurin piirtein erotellaan rantutaikinaa varten, rantua varten. Hyvin on vatkautunut taikina ja tulee, tämä on iso rengasvuoka, niin tulee kyllä ihan täyteen, että jos vaan nyt vielä paisto onnistuu, siis jos en vielä sanonut, niin nyt sanon, että en laita leivi uuniin. Laitan sähköuuni on vielä, ei kakun paisto on vielä haastavampaa kuin jonkun leivän tai ruuan paistaminen, että se on oikeasti tunnettava tuo uuni. Ja puutkin vaikuttaa, minkälaisia puita polttaa. Ja eilen kyllä ihan vähän liikaa lämmitin sille tarpeille, niin kuin sen leivän paistamista. Pitäisi olla enemmän aikaa, että odottaa, että uuni jäähtyy. Ja just tosiaan tekisi jotain liharuokia ensin ja sitten vasta leivonnaisia. Mutta kaikki on sitten toisin kuin minä tähän kokonaan muutan. Sitäkin kysellään. En minä tiedä vielä itsekään. Kello on 2. Kakku uuni. Kyllä minä sitten sanon, kun minä olen muuttanut ja muutenkin. Mutta se olisi ollut ihan hyvää valaisevaa, vaikka tähän saumaan se sellainen elämäntarina video, niin ehkä seuraajillakin sitten ymmärrys vähän lisääntyisi. Jotkuhan ymmärtää ihan ja jotkut on, että ei se nimittää sen, kun muuttaa vaan. Tai yksi oli tosi hyvä, ihan tuntui, että itku piässä, kun tänä aamuna luin, niin yksi eräs seuraaja oli kertonut vähän niin kuin omaa elämäntarinansa, vastoinkäymisiä ja elämänmuutoksia, niin ihan just niin kuin minun elämästä, niin tavallaan se ideologia, ei tapaukset ihan just ehkä samanlaisia, mutta paljon samaa, ja sitten se niin kuin ideologia, että on kyllä hyvin päässyt perille, minkälainen minä ihmisenä olen. Hyvin paljon samankaltaisuuksia, kiitos siitä, mutta kakku uunin. Tässä on tässä vanhan talon keittiössä tämmöinen vanhan ajan kylmä komero. Siellä on nyt astioita paljon, jotain on tuonut jo itsekin, mutta aika paljon on sitten talon alkuperäisen omistajan jäljiltä astioita. Minä olen nyt hylly kerrallaan, siis tuosta vein eilen kotiin pestäväksi. Oli 2 tämmöistä lusikkaharukka veitsi muovisydemiä ja kaikki ne kotelot ja niiden sisällöttiin vein kotiin, tuli vielä pyyhkeeseen käärittynä veitsiä ja haarukoita valtavasti. Vein pestäväksi, niin sitä kun on sanonut, että astianpesukoneessa on hyvätkin puolet, niin just tämmöiseen suursiivoukseen. Tosi hyvä, ei tarvi käsiin niin kuin tuoltakin, kun alan noita astioita tyhjennellä. Minä kyllä kaikki otan, siis aloitan tuolta yllältä nyt eilen, vaan tästä nappasin, kun siinä oli paljon semmoista, mitä niin kuin tarvii käyttöesineinä. Nytkin, kun on 2 kotiin jakkautunut, että ei ole vielä kaikki omat tavarat täällä, niin paljon semmoista hyvää hyödyllistä on kyllä onneksi. Mutta ne on niin kauan aikaa ollut käyttämättä ja pesemättä, että ne tuntuu, että ennen kuin niitä voi itse käyttää, niin haluan ne pestä. Niin tää on tosi hyvä. Tää on niinku semmoinen viileä komero, että jotain, tietysti täällä on jotain kuiva aineitakin, mutta ihan jotain ruokatarvikettakin semmoista voipi säilyttää, mikä ei tarvii jääkaappia välttämättä, mutta ei ihan huoneen lämmössäkään. Niin tää on ihan tosi hyvä. Niin tässä kakkua paistaessa, niin ajattelin, että rupeen tätä komeroa nyt putsaamaan. Siellä voi olla jotain semmoista, mitä heitetään pois, tietysti vanhaa. Mutta sitä ajattelin sitä puupinolle mennoa, että eipä ehkä nyt ole iltapäivä jo niin pitkällä, niin toimita enää ehkä tänä päivänä sinne mennäkään. Eikä se on minun vapaaehtoista, kukaan ei ole. Ne on niin monta vuotta ollut siellä ne puut, että ne ei nyt, jos minä en tänään
syksynä niitä saa liiteriin, niin ne ei siitä mene miksikään. Katon vaan, että yhtä huolellisesti peitän, kun oli. En se tekijäkin varmaan itse peitellyt silloin. Minua ei ole kukaan niitä pyytänyt tekemään, eikä käskenyt, eikä enkä ole itsellekään ottanut sellaista pakkomielettä. Ajattelin vaan, että menee vanhan ihmisen työ hukkaan, kun jos kaikki puut sinne homehtuu. Mutta tehdään tänä syksynä mitä kereitä ennen talvea ja mutta tältä päivältä minä nyt varmaan keskityn näihin sisähommiin. Ei ole niin vakuuttava tuo sää, ei siellä nyt just ehkä sada, mutta eilinen päivä olisi ollut hyvä päivä olla kokonaan ulkona. Ja sitten se on kyllä sekin, niin kuin eilen taisin sanoakin, että on niin painavia parruja siellä, semmoisia uunipuun mittaiseksi sahattuja, että kyllä se käpi meikäläisellekin selkää, vaikka aika paljon on kyllä raskasta työtä tehnyt, mutta ei tänä aamuna esimerkiksi tuntunut missään. Enkä minä niin paljon sitä, minä meinas sitten siihen mahtuu peräkärrin koko se kasa, mutta kyllä se on isompi se kasa kuin mitä minä osasin arvioida, että en siihen tosiaan, että jos neljäsosa nyt on vasta roudannut, niin paljon on vielä jäljellä. Ja sitten sitä pellolla olevaa, kauempana olevaa kassaa en ole käynyt edes läheltä vielä kahtamassa, että minkälaista puuta siellä on, mutta todennäköisesti samanlaista. Mutta kyllä ne sieltä löytyy. Ei ne mene miksikään, jos on hyvin peitelty, niin ensi keväänä jatkuu sitten semmoiset hommat. Mutta minä rupean tuon komeron kimppuun kakkua paistellessani, niin siinä on nyt yksi verho selitettynä ja laitettuna paikalleen. Tuo ketju olikin niin vahva, että en minä saanut sitä pätkittyä. Pitää ostaa toisenlaista ketjua. Nättiä ketjua olisi kyllä, mutta niin, en millään saanut moukaroitua. Oli pihit ja vasarat ja tongit ja kaikki, niin en rälläkällä varmaan saisi, mutta on se aika rajua hommaa. Semmonen tuohon panin sitten vaan, että saan näyttää, niin tuommoisen kukka-amppelikoukun ja vähän siimaa, niin tämmöinen olisi tämä idea, mutta nyt pitää sitten miettiä, laitanko vai hylkäänkö kokonaan ja millä tavalla laitan sitten tälle avoimelle seinustalle tai siivulle. Akku loppuu ihan just, mutta näytän, että innostuin kokeilemaan tähän keittiöikkunaankin samanlaista verhoa, niin olkoon se nyt sitten siinä. Kakku onnistui tosi hyvin, mutta ei maistella, tämä on menossa muuanne. Mutta hyvän makuinen on ihan varmasti ja ainakin hyvän näköinen. Mutta minä lähden kotiin, äsken satoa kaatamalla, niin lähden editoimaan tämän videon kotiin. Niin sitten toivotan hyvää sunnuntain loppua ja hyvää alkavaa uutta viikkoa taas. Heippa!